No niin, haluaisitko tulla mukaan sinne? Haluaisitko? Sun pitäisi silloin mennä kyytiin. Joo, tuuppa kyytiin, tule. Tuu kyytiin, tule. Hyvä, sinne vaan. Me vaan. Me vaan kyytiin mennään. Mene vaan. Mä tarvitsen apua. Pidäpäs tota kameraa. Kameraa, tän kännykkä. Niin, mutta se on videolla. Ei voida sventää videoa! Ei voida sventää videoa! Täällä ei voida sventää
Nyt mä haastattelen, että ootteko te hengissä siellä vielä? Haluatko tulla? Haluatko tulla ensin? Jana, tuu sitten. Koira ottaa sen. Tuu vaan. Tuu vaan. En tiedä. Sulla varmaankin.